ohjelmoimaan. Ja, no mä oon sitten myös oppinut niinku ajattelemaan kunnolla, et ei mitenkään sanoa, että oo tää mennyt tälleen. Oon oppinut ajattelemaan ihan kunnolla. Tekemään uusia asioita. Miten tietokoneen sisällä on sitten jonkun verran datasta, koska mä en ennen tietänyt, että on joku data semmonen olemassa. No mä oon oppinut koodaamaan, sit mä oon oppinut saada saamaan uusia kavereita ja mä oon oppinut tekemään vähän kaikenlaista. Mä oon oppinut koodaamaan, oon oppinut tuntemaan toisiaan.